kansanedustaja Elina Lepomäen tavannut kuvaa häntä yhdeksi älykkäimmistä tapaamistaan henkilöistä. Lepomäki on ollut elämässään ahkera ja tehokas. Hän on toiminut muun muassa varsin nuorella iällä suuren kansainvälisen pankin johtotehtävissä. Lepomäki esittää asiansa itse varmasti ja luottaa oman analyysinsä oikeellisuuteen. Politiikassa hän on mukana uudistaakseen suomalaista yhteiskuntaa. Elina Lepomäki, kuvaan tilanteen. Tulet valituksi kokoomuksen puheenjohtajaksi ja nouset valtiovarainministeriksi. Valmistelevat tulevia talouspolitiikan linjauksia hallituksen puoliväliriiheen ja esittelet kaavailujasi eduskuntaryhmälle. Eduskuntaryhmä ei ole vakuuttunut talouspoliittisen linjasi kokonaisuudesta ja moni esittää vastalauseita. Koet, että heidän analyysinsä on väärä. Miten toimit? No, ensinnäkin ei varmaan tule sellaista tilannetta, että eduskuntaryhmässä tulisi yllätyksenä, että se linja on edustajien mielestä väärä, että siellä joutuisi lähtemään sitä perustelemaan niin kuin tavallaan kylmiltään. Mä uskon, että minun johtamassani puolueessa niin tällaiset asiat on valmisteltu huolella hyvissä ajoin etukäteen, ja henkilöt, jotka ovat asiantuntijoita kyseisissä eri politiikkalohkoissa, jossa esimerkiksi tämä puoliväliriihen kokonaisuus on keskeinen, niin heidän kanssaan on tehty sitä yhteistyötä ja sitten ryhmässä käydään sitten laajempi keskustelu aiheesta, jolloin sitten löytyvät myös ne argumentit sen puolesta, minkä takia on päädytty siihen kokonaisratkaisuun. Seuraavaksi vähän laajempi kysymys. Jos saisit itse päättää, mikä suomalaisessa yhteiskunnassa olisi muuttunut vuoteen 2040 mennessä, minkälaisena haluaisit nähdä suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan vuonna 2040? No, vuonna 2040 sehän menee vielä 10 vuotta pidemmälle tästä mun kokoomuslaisesta visiostani, joten voidaan ottaa sitten vielä vähän reippaamalla otteella siitä eteenpäin. Ja kyllä silloin on ollut sitten perustili käytössä jo 20 vuoden ajan, eli ollaan hyvinkin niin kuin jo ikään kuin yksi sukupolvi saatu vahvasti työelämään perustilin puitteissa ja huomattu, että se on mitä loistavin sosiaaliturvamalli, joka luottaa ihmiseen ja siihen, että ihminen kyllä mielelläänkin on vapaa ja kantaa sen vastuun, joka siihen vapauteen liittyy, jos hänelle annetaan vain mahdollisuus ja hakeutuu myös töihin tai yrittäjäksi tai näiden yhdistelmäksi opiskelee, jos hänellä annetaan omaehtoiset mahdollisuudet siihen. Ja perustili on osoittanut sen, että hyvinvointivaltio voidaan pelastaa, punnimaan hyvinvointivaltiosta. Eli meillä on edelleen hyvinvointivaltio vuonna 2040, mutta se rahoitus on kunnossa ja se keskittyy tekemään ainoastaan niitä tehtäviä, joita koetaan, että valtion kuuluukin hoitaa. Ja sitten on annettu hyvinkin paljon tilaa monenlaiselle toimeliaisuudelle, paitsi ihmisille, yksilönvapauksille, niin pienille mikroyrityksille, suurille, keskisuurille yrityksille. Rahoitusmarkkinat toimivat, ihmisillä on varallisuutta, omaakin varallisuutta, kaikki eivät ole valtion ja työeläkeyhtiöiden taseissa. Ja ihmiset voivat myös omilla kulutuspäätöksillään ohjata maata ja yhteiskuntaa siihen suuntaan, kuin itse haluavat. Silloin kansankapitalismi kukoistaa ja pieniäkin yrityksiä rahoitetaan myös muuten kuin pelkästään Tekesin pussista. Seuraavaksi pyydän sinua valitsemaan kahdesta vaihtoehdosta ja lyhyesti perustelemaan valintasi. Donald Trump vai Hillary Clinton? Hillary Clinton. Ja perustelen, no, kuluttajan suoja mielestäni paremmin kohdillaan, että Donald Trump on kohtuullisen arvaamaton, toki en ole häntä nyt hyvinkään paljon seurannut, enkä hänen twiittejään, mutta vaikea tietää, mitä sieltä on tulossa. Työehtosopimusten yleissitovuus pois, kyllä vai ei? Kyllä. Yleissitovuus on ensisijaisesti suuria yrityksiä ja Elinkeinoelämän keskusliittoa hyödyttävä kokonaisuus, joka pitäisi jo tällä hallituskaudella poistaa. John Maynard Keynes vai Friedrich von Hayek? Von Hayek. Perustulo, kyllä vai ei? Perustulo perustilin muodossa, kyllä. Margaret Thatcher vai Angela Merkel? No, kyllä mä näistä valitsisin Thatcherin.
tasavero ansiotuloverotukseen, kyllä vai ei? Kyllä mä kannatan tasaveroa sen takia, että mä uskon, että tulevaisuudessa me tullaan ihmettelemäänkin, kuinka me ollaan rohjettu verottaa työtä niin kovalla kädellä kuin nykyisin. Ja me huomataan, että hyvinvointivaltion rahoitus on sen varassa, että erityisesti keski- ja hyvätuloiset osallistuvat monella tavalla paitsi sen rahoittamiseen, niin luomaan hyvinvointia ympärilleen. Niin siksi tasavero. Tuure Junnila vai Urho Kekkonen? Tuure Junnila. And the last question will be in English. Europe is facing perhaps one of its biggest challenges after World War II. Disintegration of the European Union has become an issue along with a British referendum. Different populist and anti-European, anti-Western nationalist parties are rising in popularity. The migrant crisis is ongoing. The Cold War has made sort of a comeback. The economic situation of the euro area is far from a stable equilibrium. A few years ago, many European leaders said Europe has shown remarkable strength in times of crisis. You don't hear that anymore, do you? How committed are you to the European project? To put it simply, do we need more Europe or less Europe? Do we need European leadership and European solutions to our problems? Or is it time to become a little more selfish on a national level? Well, a very good question. I think the European project is far from final or far from finalized, that's for sure. We are part of Europe. Finland is a crucial part of Europe and will be forever. The only question is to which extent we will actually deepen the integration as it has happened and on which levels of politics that will occur. For instance, if we now take the free trade and the sort of the internal market approach, which is sort of the original idea of the European Union, then I'm very much in favor of that, because that's an idea which will not only increase the welfare and increase the economic success of the area, but that's also, as history has proven, one of the main criteria to achieve long-lasting peace in areas where sort of countries don't necessarily need war in order to interact with each other, but instead they need or they do trade. So that's one thing. And the second thing is that what comes to the sort of foreign affairs and also the security idea and approaches that the European Union has made in the past, those unfortunately haven't come very far in the past few years. But I think that's an area where we definitely need more actually more, I would say, also severe political actions in the coming not only years, but actually the coming weeks and months, because we are facing a constant and ongoing and increasing threat to our internal security, also what comes to the migration crisis. And I think that's an issue that needs to be tackled on a European level, no matter what. But the third dimension of the European project, which is the currency project, I must say I have been critical of the euro. The main problem with the euro is that it has failed to integrate economic policies of the countries and sort of failed to integrate the economic fate of the countries. In contrast, it has actually done the opposite, which is, I think, in this time, actually quite threatening to the European project. What are the main parts of the European Union that we are ready and keen to keep, and which other parts which we are happy to perhaps also dissolve in the future? And one of these things is the euro. I'm not saying that we need to dissolve it right away, but we need to keep in mind that it can't only be a one-way street if we can show that it would mean sort of misery and economic downturn for the next 20 years or even longer. So therefore we need to keep our options open. And the main threat of the euro is actually that it has now more or less killed sort of the main market mechanism which would help countries to actually naturally keep their budgets in balance and develop an economic culture which helps to nurture their business and their people.
So in contrast, it has sort of taken all the market signals away and the price signals away, which means that every country now in the Eurozone can sort of print as much money and take on as much debt as it only wants, which also puts away the pressure of structural changes and such things which are necessary not only in Finland but in most European countries. Not a very short answer, I suppose. No problem. Thank you very much for the interview. Elina, kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos paljon.